Eikö se niinku vesilasitesti niinku paljon sikaa? Mun mielestä on. Mä en voittanut mitään tästä. Oikein hyvää huomenta ja hyvää jouluaattoa. Ja nyt kello on 9. Mä otin tekemään puuroa ja avasin kaikki mun kalenterit. Ja en saanut mitään mun raaputus arvastaa. Very disappointed, mutta mikä siinä? Mut nyt on sen aika, että me otetaan Viivin kanssa aamun ekat lahjat. Ja ne on yleensä meidän kaverin antamat lahjat, koska se on hauskaa. No perinne vuodesta 2016 saakka. Ihan lahjapaketit ainakin. Ja nyt me avataan ne. Niin ne teki ihan ite mä näin. Ihan sika hieno. Frozen berries scented candles. Vähän kattoilen näin. Kermatoffeeta. Joo, se on. Wow. Nellille.
kinkku ja kalan kylmänä. Pitää vähän parantaa. Kyllä. Siis toi on kyllä jännä, että tommoinen vaan otetaan ja painetaan. Onko se joku... Okei, tänään on 25. päivä ja eilen oli jouluaatto. Saan ihan sikakivaa lahjoja ja nyt mä esittelen ne. Ja jos nyt ei kiinnosta katsoa, niin voi skipata koko loppuvideon tästä eteenpäin. Meitsi sai aika paljon kaikkea. Esim. Tosi kivoja pikkukoruja. Tuommoinen pieni sydänkoru. Sitten mä sain tämmöiset korvikset. Tämmöiset ketjut vähän niinku. Ja näihin saa niinku, ne saa irti toisistaan ja sitten voi lisätä mitä haluaa, jos on jotakin charmeja. Tämmönen pikkupussukka löytyi. Ja sitten tuli hieno timanttikaulakoru. Tietenkään aito, mutta se näyttää hienolta. Tuommoinen. Sitten mä oon halunnut sitä yhtä hajuvettä, mä en muista nimeä mikä se on. Mut sain sen dupe-version. Näkyykö se? Tuossa noin. Ihan hyvä tuoksu on kyllä. Mä toivoin aika paljon ihonhoitoa, hiustenhoitoa, whatever. Niin sain Viiviltä myös tämmöten face mistin. Mutta se vähän testiksi. Mä sain vähän tämmöten niinku spa-paketin. Tää on sikäläppä. Tää on äitiltä. Tämmönen. Ja tää oli tämmöstä shower foamia. Sitten mä sain suihkugeeliä ja sitten tämmöstä shampoota, mikä on väretylle hiuksille, ettei väreille karkaamaan. No, mulla on niinku tästä eteenpäin väriä, et joo. Ja äiti kannattaa mun tubettajauraa. Niin äiti osti mut tämmöten puhelinmikin. Et niinku toi, mutta mun pitää tehdä monta vielä adapteria, koska tää on niinku väärä, mikä mun puhelimessa on. Joo, vähän lisää vielä tämmönen hyaluronic, en mä tiedä. Hyaluronic acid. Tämmönen. Varmaan hyvää iholle, kun on kostuttavaa. Sitten mä sain uuden tämmöten meikinposteliinan. Tää on niin hyvä. Käytän joka päivä. En käytä enää niinku misevettä ikinä. Ja sitten on totta kai Oofa. Aina tarvitsee uusia, koska ne menee vanhaksi. Sitten Viiviltä mä sain tämmöten ihanan Emily in Paris valo. Näkyykö se tosta? Tämmönen. Se on semmonen valkoinen valo. Ja se on tämmönen kiva tämmönenkin. Mut joo, tää on kiva yöpöydä sitten yövaloksi. Tän on iltavalo. Sitten mä sain Christian Dior. Sain tuolta, mikä se on, huuliöljy. Semmonen. Se on tosi hieno. Pakettikin on niinku hienompi oikeasti kuin se itse lahja, mutta wow. Sitten sain Real Techniquesin, onko tää Real? Joo, Real Techniquesin Sivellin paketin, joo. Tää on niin hieno. Sitten sukkia, nää kivoja. Pizzasukat, että joku tämmönen hedelmäsukka. Hieno. Sukat on kivoja. Sain mukin. Mä toivon astioita, mutta sain vain yhden mukin. Mut mulla on kyllä astiot tuolla kaapissa sikana jo kerätynä. Mut nyt mulla on 2 näitä mukia. Jee. Sitten minä sain tämmöteitä kyniä. Tusseja.
ne on aina hyviä olla, koska mä tykkään piirtää. Sitten Viivi kuunteli mua ja osti mulle Miles Morales-pelin. Koska mulla on Spider-Man 1 ja sitten Spider-Man 2, missä on myös Miles, niin kuin molemmat. Mutta tätä mulla ei oo jostakin ihmeen syystä. En tiedä miksi. Unohdin ehkä ostaa. Sitten Viiviltä sain myös Finkinon 50 lahjakortin. Biru vie Viivi. Mä rakastan käydä elokuvissa. Niitä tulee kyllä käyttöön. Sitten aika hauska. Mä toivon niin Spider-Man-tavaraa. Ja mä sain tämmöten Funkpopin Glitter Spider-Man-hahmon. Mä en tiedä, että ne tekee glitterisiä. Nice. Sain saunahatun. Tää on sika hyvä. Aika hauska. Tulee vielä vähän nuuskamökkönen. Ai niin, sitten mä sain Viiviltä tän Guess Who-pelin. Siis tää on niin hauska peli. Meidän tätä pelattiin, mutta mä olin sokea, että mennään tiettyjä kohtia, niin se on vähän hauska. Ai niin, mä oon innoissaan tämmöistä, että niinku poukataan helmiä timantteja, niin mä tein vähän kuuta eilen jo tähän näin. Mutta se on kiva, iso homma tehdä. Yeah. Ai niin! Viivi on mulle ihan sikakuulin niinku paketin. Tää on herkkuboksi. Täällä on sipsiä, täällä on linsaa, patukoita. Siis aivan paras. Käytettävät on parhaimpia lahjoja, mutta ne pysyvätkin kivoja. Ai niin! Sitten onko vielä pari lahjaa? Katsotaan. Joo. Sukkat. Kokissukot. Joo, ja sanoinkin. No kokissukot on hauskat, koska mä love kokis. Mut nilkkasukot best. Sitten minä sain tuolla. Me saatiin nää, mitkä nää on? VR-lasit. Toi on vähän yllätys. Me puhuttiin siitä kyllä syksyllä. Mä silleen, ei tommoitteet tarvitse hankkia. Että ne jää kaapin pohjalle käyttämättömäksi. Mut sitten mä katsoin, että tässä varmaan näkee kivasti jotakin ohjelmia. Mut saa nähdä, mitä mä teen tuolla. Että onks äiti ehkä enemmän tosta innoissaan kuin meitsi. Sitten Sharking. Onks se? Joo, Sharking Flexstyle. Tää nyt ei oo täällä, koska se on nyt käytössä jo. Mutta siis tätä mä toivon eniten. Tää oli paras lahja. Ja nyt mä saan mun hiukset näyttämään joka päivä tämmöteeltä. Tai no siis ehkä vähän paremmat kuin nämä eiliset kierrot, mutta joo. Olen tosi kiitollinen mun lahjoista. Ja iloinen. Saa nähdä, oliko tässä kaikki. Kyllä mä mun mielestä tähän kaikki lahjat laitoin. Mut joo, mä aloin pelaamaan mun Spider-Man-peliä jo. Ja kokeilin hiuksia vähän sen yhden kiharan. Mutta joo. Mutta joo, tästä jouluvideosta tuli vähän mini verrattuna viime vuosiin, koska mä en vaan muistanut kuvata periaatteessa. Ehkä ensi vuonna sitten parempi. Mut ihme, että sain edes kuvattua, koska ei mua edes huvittanut kuvata jouluaattona meikin mitään, mutta juh. Mut joo, kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään ensi videossa. Bye!